Tuttu näkyy ruoka-aikaan. Tekijä on lähtenyt saalistamaan. Ja päättäväiset askeleet vievät sen kohti luonnollista hankintapaikkaa. Lajille luontaisesti se ei jää pyörimään hyllyjen väliin, vaan astelee määrätietoisesti tiskille ja ilmaisee mitä tarvitsee. Traktorin sulakerasioita. Lyhyt nyökkäys ja maksuun valmistautuminen alkaa. Mutta vaisto herää. Aistit rekisteröivät ympäröivän tavarapaljouden. Katse pysähtyy. Puristuksiin siirtyy juuri se, mitä työ vaatii. Ei enempää. Perusravinto, kahvi, pysäyttää tekijän hetkeksi leputtamaan raajojaan. Tyypillisesti tekijä on vähäsanainen, mutta lajitoverin kohdatessaan yhteinen mielenkiinnon kohdessaan ääntelemään. Aivan, ilmanputseri tukos. Nyt tekijä valmistautuu palaamaan takaisin reviirilleen. Tunnollisuus, se on aina läsnä tekijän elämässä. Ehkä tapaamme taas tekijän yllättävän nopeasti, sillä uusi IKH-kuvasto on nyt julkaistu.